Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Jotkut on kysynyt multa, että millaista täällä on, ja tässä videossa mä pyrin vastaamaan siihen. Nämä videot on tullut toistaiseksi vähän silleen viiveellä ulos. Et esimerkiksi siinä edellisessä videossa, kun mä pääsin vapauteen, niin silloin kun se tuli julki, niin tosiasiassa mä olin ollut jo vapaana jonkin aikaa silloin. Ja nyt tätä spiikkiä mä oikeasti kuvaan siis muutamaa tuntia ennen, kuin tämän videon pitäisi tulla julki. Ja tässä ajassa mä nyt oon ehtinyt asettua tänne jo oikein hyvin. Niin kysymys siitä, että minkälaista täällä on todella epätäsmällinen. Ja mä nyt aion vastata siihen myös aika epätäsmälliseen sävyyn. Kuten huomaat, tää video on aika pitkä. Ja ensimmäinen puolisko on enemmän semmoista vähän niin kuin omaa fiilistelyä ja havainnointia. Sitten toinen puolisko painottuu enemmän tällaisiin ehkä journalistisempaan niin kuin haastatteluihin taivanlaisesta kulttuurista. Mut joo, toivottavasti viihdyt videon parissa. Mä muutin aika nopeasti pois siitä kämpästä, jota mä esittelin aiemmassa videossa. Mä halusin enemmän rauhaa ja omaa tilaa ja muutenkin mukavamman paikan, jota mä muutin tänne. Tämänkin paikan sijainti on hyvä ja täällä on pieni keittiökin, mikä ei ole itsestäänselvyys. Tän vuokra on noin 6 hunttia kuussa, mikä on aika kallis täällä päin, mutta kuitenkin Helsinki on halvempi, joten mulla on tähän varaa. Mä ajattelin, että mä tekisin täällä töitä, mutta tosiaan toi remontti, jota edellisessäkin videossa kuului, on niin jatkuvaa, että täällä on ollut vähän vaikea olla. Mutta pitää toivoa, että se loppuu pian. Mut niin, kustannukset aina kiinnostaa, joten käydäänpä nyt ruokakaupassa. Ruoka on mulle useimmiten vaan polttoainetta ja mä usein kokkaan aina vaan samoja yksinkertaisia aterioita. Tarpeet tämmöiseen peruspaistettuun riisiin maksaa täällä tän verran. Mä katsoin netistä yhden suomalaisen kaupan hintoja ja siellä vastaavat tuotteet olisi maksanut suunnilleen tämän verran. Tosta puuttuu vielä riisi ja kananmunat ja öljy ja mausteita. Mun taivanalaiset kaverit sanoi, että ruoan laittaminen ei tulisi erityisen edulliseksi, mutta mä en ymmärrä miten niin mukaan ei tule. Mä uskon heidän elävän itse petoksessa, koska he rakastaa niin paljon omaa ruokakulttuuriaan. Selvää nimittäin kuitenkin on se, että ulkona syöminen on huomattavasti halvempaa ja yleisempää kuin Suomessa. Mä kävin hiljattain parin kaverin kanssa Night Marketilla, joka on tämmönen ruokatori. Mä tunnen Gracie mun aiemman visiitin ajoilta. Silloin meillä oli vähän juttua, jota mä toin hänelle tän kukan. I almost got your plastic one, but it was more expensive. 谢谢，这个我放在我的包包里。 You found us. Yeah, sorry I'm late. I'm always late. 对，好，走吧。 What is a night market? This is a typical Chinese night market where you have a lot of like street food at night, where you can go and really cheap and good food. So we will see later. 好啦，走了。 Mut siis aterioita saa ympäri kaupunkia noin 2–5 eurolla helposti. Mä oon itse vähän saita ja mä mielelläni tavallaan kokkaisin himas, mutta toisaalta on niin uniikki mahdollisuus, että voin vaan kävellä ulos ja mennä syömään ihan mihin vaan ja valita lukuisista vaihtoehdoista ihan mitä vaan. Joten itsekin oikeastaan mä syön aika usein ulkona. Taiwan on kuuluisa ruokakulttuurista ja aihe varmaan ansaitsisi oman jaksonsa, mutta koska mä en oo foodie, niin mä en oikein tiedä miten sitä aihetta pitäisi lähestyä. Mä tosiaan olin täällä pari vuotta sitten opiskelemaan kieltä puoli vuotta. Ja silloin mä tutustuin tyyppeihin, joista suurin osa yhä asuu täällä. Ja siispä nyt tänne tultaessa se ei ole ollut mitään semmoista vaihetta, että mä olisin joutunut jotenkin löytämään uusia kavereita, vaan mä pystyin heti lyöttäytyä ihmisten kanssa yhteen. Are you having fun? Tää Sarah, joka oli mukana myös tuolla ruokatorilla, on yksi niistä kavereista. Se on Amerikan Michiganista. Todella semmonen easy going ja rento tyyppi, jonka kanssa on helppo tulla toimeen. Osa tutuista täällä on semmosia, että hengaatte lähinnä, koska vaan ootte samassa ulkomaalaisporukassa. Mut Sarah on yksi niistä, joiden kanssa mielellään hengaisi ihan orgaanisestikin, jos me asuttais samassa kaupungissa. Harmi, että joutuu taas sanoa näkemiin jossain vaiheessa. Okay, and here's my big idea. I found this rusty piece of rebar over there. Se muutti just uuteen kämppään, mikä vaatii vielä hieman kunnostusta, mutta se on niin osaava tyyppi, että siitä tulee varmasti hyvä. And now I can string a line from here to here and attach lights. Good idea. Aika pitkälti mun kaveriporukka koostuu ulkomaalaisista tyypeistä.
Tuossa helmikuun puolenvälin tienoilla täällä oli kiinalainen uusvuosi, jota siis juhlitaan ympäri Aasiaa. Se on iso sukujuhla ja niin kuin ehkä jouluaatto, mutta isompi. Mun taivanalaisilta kavereilta kuulemien juttujen mukaan se on myös samalla tavalla stressaava juhla, mitä joulu on, mutta vielä potenssiin jotain. Dude, film his ass. Yeah, that's good. That's documentary. Yeah, dude. That's the foreigner life, man. Bro, are you fucking... No, mutta joka tapauksessa minä ja joukko muita ulkomaalaisia mentiin silloin pitkäksi viikonlopuksi Taiwanin eteläkärkeen, jos me telttailtiin ja käytiin yksillä minipsykefestareilla. Mä halusin ottaa se itse vähän loman kannalta, enkä mä kuvannut sen mitään hirveän järkevää. Alun perin mä ajattelin, että mä olisin tehnyt jakson tästä ulkomaalaiskuplasta, mutta ei se materiaalista oikeastaan taipunut siihen. Mutta ihan hyvä olla myös kuvaamassa välillä. Mä tutustuin sen reissun aikaan uusiin tyyppeihin, kuten Alleniin, joka uskoo kummituksiin ja vannoo todistaneensa paranormaaleja asioita. Portugalilaiseen Patrickiin, joka ensi tapaamisella antoi mulle vähän semmosen alpha chat bro-fiiliksen, mutta joka paljastukin pian herkäksi valokuvaajaksi ja muutenkin erittäin sydämelliseksi ihmiseksi. Sitten oli myös Evin ja Anais, ja mä luulen, että niillä on jotain juttua. Tässä on kanssa yksi hyvä tyyppi, jonka mä tiedän entuudestaan. That sucks balls. How are you, Jakob? Sekinkin kanssa mielellään hengailisi, jos oltaisiin samassa paikassa. Se on englannin kielen opettaja, niin kuin monet täällä on. Se on myös kova seuramies. Vivian? Vivian. Timian? Timmy? I don't fucking know, dude. Why are you asking me those questions? Gang gang buzz buzz. Gang gang buzz buzz. Gang gang buzz buzz. See ya. Have a good, safe trip home. Yeah, bye bye. Ulkomailla ollessa arvostaa kavereita ja tuttavuuksia ehkä vähän eri tavalla, ja niiden kanssa myös bondaa helpommin. Kaikki on nimittäin kaukan perheistään ja turvaverkoistaan ja vähemmän urautuneet sikäläiseen kulttuuriin. Ja varmaan sen takia mäkin pyhitän sille nyt tässä niin paljon aikaa. Mutta tos nyt joitain mun kavereita täällä. Mä huomaan, että täällä ollessa mä oon sentimentaalisempi kuin Suomessa. Tulee jotenkin romanttinen ja myös haikea olo. Mä usein mietin sitä, kuinka onnekas mä oon, että mä voin olla täällä. Ja sit samalla siitä tulee myös surullinen olo, koska mä tiedän, että se päättyy. On ollut sika hyvä viikonloppu. Jotenkin tosi kiva viikonloppu. Semmonen aika niinku eeppinen. Sellainen Instagram-viikonloppu. Ja mä niinku osaan nyt arvostaa sitä hetkeä. Mutta mä tiedän, että mä tuun jotenkin unohtaa sen. Eikä se silleen pysy mun niinku mukana. Olisi kiva, jos olisi jotenkin enemmän niinku... Kaikki nämä muistot tulee katoamaan niin kuin kyyneleet sateeseen. Deep kelaa, bro. Ei, mut musta tuntuu, että mä oon oikeesti pohjavireiltäni aika melankolinen ihminen ja tämmönen rauhattomuus kyllä painaa mun mieltä usein. Aiemmassa jaksossa mä sanoin, että amerikkalaisten kanssa hengaaminen tuntuu siltä, että olisi Hollywood-elokuvassa. Mä tarkoitin sitä, että vaikka Amerikassa ei olisi koskaan edes käynyt, niin silti sen kulttuuri ja tapahtumat on monelle hyvinkin tuttuja populaarikulttuurin ja uutisten kautta. Sitä tunnistaa kaikki erilaisia puhetapoja ja slangi-ilmaisuja ja sen sellaista. Ja sitten kun on samassa tilassa 3D-amerikkalaisten kanssa, jotka oikeasti puhuu niitä juttuja, niin se vaan tuntuu jännältä. Yksi esimerkki on vaikka tää Annika, joka on Minnesotasta ja jolla on itse asiassa täysin suomalais-ruotsalaiset sukujuuret. Annika asui Amerikassa ollessaan siis noin 10 minuutin kävelymatkan päässä siitä paikasta, missä George Floyd tapettiin. Se oli siellä kaiken sen BLM-tiimellyksen ihan ytimessä, silloin kun muu maailma seurasi sitä internetistä. Ja kun se näytti puhelimestaan kuvia ja kertoi omakohtaisia kokemuksia sieltä, niin tuntui jännältä, kun joku eteerinen maailma oli yhtäkkiä konkreettisesti mun edessä. And to me it was interesting because I feel like the media was showing all of the destruction, and yeah, that existed too, but my experience there was like everybody coming together to protest. Like I felt really connected to my community because most of us were pretty angry. Tässä on muuten yksi paikallinen juttu. Annika on siis heittämässä roskia tuohon roska-autoon. Sen sijaan, että täällä olisi roskakatoksia, niin aina tiettyyn aikaan, tiettyyn paikkaan saapuu roska-auto, johon sekajätteet heitetään. Se saapuu aina tunnusmusiikin säästämänä, mikä mun mielestä on samankaltainen kuin Suomen jäätelöautojen tunnari.
mulle tulee siis vähän ristiriitaisia mieleyhtymiä, kun mä kuulen ton. Mutta erikoisuus on myös semmonen, että sekajätteen roskapusseja pitää olla tietynlaisia ja ne maksaa rahaa. Jos taas lajittelee jätteitään, niin ne voi heittää pois ilmaiseksi. Mä oon miettinyt, että jos mä tekisin täältä lyhyt elokuvan, niin mä kuvaisin sen tämän roskakeräyksen aikaan. Tarinassa olisi 2 samassa naapurustossa asuvaa tyyppiä, jotka ei tuntisi toisiaan, mutta joilla olisi silmäpeliä keskenään, mutta kumpikin olisi liian ujo tekee aloitetta. Yhtenä iltana toinen niistä ihmettelisi, kun toinen ei ollut saapunutkaan paikalle. Sitten sen käveles pois ja roska-auto juuri lähtiessä tämä toinen henkilö ilmestyy juoksien kulman takaa, mutta kiireessään pudottaa roskapussinsa, joka leviää maahan. Sitten se toinen tyyppi menee auttaa sitä ja ne viimein kohtaisi ja ne eläis elämänsä onnellisena loppuun saakka. Mä haluan kertoa vielä pari juttua. Mä kerroin ihan ekas jaksossa, että mua ärsyttää epärealistiset matkusteluohjelmat, jotka mehustelee asioita liikaa ja näyttää vaan niitä matkailun kohokohtia. Mutta toisaalta olisi valheellista olla fiilistelemättä. Siis kyllähän täällä on siistiä olla. Niin Suomessa kuin täälläkin mä rakastan viikonloppuiltojen vapauden tunnetta. Mä usein menen 7-Eleveniin ja ostan highballin, kävelen hiljaisia sivukatuja, ehkä musiikkia kuunnellen, ilman mitään selkeää päämäärää ja tietämättä, mitä yö on tuova tullessaan. Onhan se hiton siistiä. Mutta mä tiedän, että kaikki nämä kuvat ja jutut tähän maailman aikaan herättää myös kateutta. Mutta uskokaa mua, kun mä sanon, että suurimman osan ajasta elämä on ihan tavallista arkea. Näiden videoiden tekeminen pitää mut tosi kiireisenä ja joku tiistai-iltapäivä tuntuu aivan yhtä arkiselta täällä kuin kotona Suomessa. Mä itse asiassa muistan mun aiemmalta käyneeltä tarkan hetken, kun mun suhtautuminen Taipeihin muuttui. Oli just tämmönen joku tiistai harmaa iltapäivä niin kuin nyt on. Ja mä olin tulossa kiinan kielen tunnilta. Mä seisoin näissä valoissa. Ja sit tossa vieressä meni toi älytön liikenne. Ja mua väsytti tunnin jälkeen. Oli nälkä ja vessahätä ja sukat oli märkän sateesta. Ja sit yhtäkkiä tuli vaan semmosen niinku pamahduksena tajuntaan se, että ei helvetti, tämähän on ihan niin arkista kuin olla ja voi. Ihan samanlaista kuin himassa. Ja sellaista tää niinku suurimmaksi osaksi on. Mutta toi arki on, mikä mua kiinnostaa. Mähän en tullut tänne tekemään vaan videoita, vaan mua kiinnostelee jostain syystä tää kulttuuri. Yksi syy, miksi mä tykkään tästä paikasta on, että täällä on tosi eläväistä. Täällä on luonnollisestikin asuu paljon enemmän ihmisiä ja tää on paljon tiiviimmin rakennettu, mitä mikään Suomen kaupunki on. Ja se on myös tosi kiva juttu. Tässäkin kun mä nyt katson ympärille, niin tää on ihan tämmönen hyvin arkinen paikka. Niin tässä on silleen tämmönen hedelmäkauppa. Sitten tuolla on joku auto korjaamo. Ja tuossa on joku ravintola tuolla. Ja nää on niinku semmosia... Täällä on kuhinaa ja hyvä meininki. Ja tuntuu, että yksityisen ja julkisen välinen raja on silleen erilainen kuin Suomessa. Ihmiset juttelee mun mielestä toisille enemmän ja johonkin ravintolaan meneminen voi tuntua, että on jonkun olohuoneessa, kun siellä on se ravintolan pitäjä ja lapset tekee läksyjä. Yksi mun pitkäaikainen haave on ollut se, että musta voisi tulla joku ulkomaan kirjeenvaihtaja tai jotenkin asettua tänne Itä-Aasian suunnille jossain vaiheessa. En mä tiedä, voi olla, että se ei ikinä tule toteutuu, mutta mä haluaisin uskoa tässä asiassa kuitenkin vetovoiman lakiin. Mutta en mä tiedä silleen, että viihtyisikö mä täällä oikeasti. Mä oon ollut täällä turistina ja viettänyt jonkin verran aikaa, mutta mun mielestä se tavallaan on kaikki valetta. Mä tarkoitan siis sillä sitä, että niinku menee sit minne vaan, niin aina sitä silleen ihastuu uusiin paikkoihin ja uusiin ruokiin ja ihmisiin ja niin edespäin. Ja vaikka se maa vaihtuu, niin mun mielestä se ilmiö on aina silti sama. Ja mun mielestä noin mun kokemukset ei niinkään kerro siitä, että minkälainen paikka Taiwan on, vaan mun mielestä ne kertoo enemmän vaan siitä, että minkälaista on olla turistina.
Antti Holma puhui sen Auto Antti-podcastissa mun mielestä todella hyvin kulttuurien syvästä ymmärtämisestä. Se oli tämmöinen raastepöytäteoria. Ja mä haluan soittaa sen tähän, koska se on niin hyvä. Tää on vähän pitkä kohta, mutta Antin jutut on mun mielestä taidetta. Ja jos mä lyhentelisin sitä liikaa, niin mä pelkään, että mä pilaisin sen. Ja tässä tämä raastepöytä tarkoittaa tietenkin sitä, että kun mä joskus vuosia sitten viittasin, että on olemassa semmoinen lause, jota on täysin mahdotonta kääntää toiselle kielelle suomesta. Ja se lause on se, että raastepöydän puolelta voi aloitella. Ja tosi moni ehdotti silloin, että no esimerkiksi vaikkapa voisi englanniksi olla jotakin semmoista kuin, että feel free to start with the salad buffet. Ja teknisesti varmasti se tarkoittaakin sitä, mutta vain Suomessa paljon aikaa viettänyt suomea puhuva ihminen tietää sen, että raastepöytä ei ole salad buffet, vaan siellä on jäisiä herneitä, ruskeata jäävuorisalaattia, lantturaastetta puolukalla ja porkkanaraastetta rusinalla, ehkä maissia. Ja raaaksi jääneitä pakastepatongin paloja liinan alla ja margariinia. Ja se raastepöytä-ilmiö tarkoittaa sitä, että kun joku sanoo ääneen, että raastepöydän puolelta voi aloitella, niin kaikki menee saman tien. Kaikki ne, joille se raastepöytä on tunnettu ilmiö, menee mielensä maisemassa johonkin semmoiseen maakunnan rossoon, krapulassa ja pannupizzan jälkeisenä saman tien. Ja totta kai sä voit aloittaa jollekin amerikkalaiselle kertoa, että in Finland we got this thing called grated vegetables table. Mutta ei se amerikkalainen koskaan tajua sitä, miltä maistuu jäinen mais- ja sinappikastikkeella sunnuntai-aamupäivällä perheen kesken Kuopiossa. Ja amerikkalaisella on omat raastepöydät. Mut niin, mä silleen oon kuullut juttuja kiinalaisesta uudesta vuodesta ja tiedän silleen pintapuolisesti jostain kollektiivisesta kulttuurista. Mutta mä tasan tarkkaan myös tiedän sen, että mä en tiedä mitään Taiwanin raastepöydistä. Eli toisin sanoen, millaista täällä niin on asua, miten tämä kulttuuri varsinaisesti eroaa suomalaisesta kulttuurista ja länsikulttuurista. Ja tätä selvittääkseni mä puhuin asiasta jotain tietävien ihmisten kanssa. Siitä materiaalia on joku 5 tuntia ja sattuu, kuinka paljon siitä joutuu jättää pois. Mutta tässä nyt sellainen pikainen kuljetus niiden asioiden läpi, mistä puhuttiin. Ensinnä mä tapasin Willin, joka on vanha tuttu. Hän postaa Instagram-tarinoissaan usein erinäisiä meemejä. Huumorin tutkiminen on mun mielestä hyvä keino läpivalaista kulttuuria. Siispä mä pyysin häntä esittelemään taivanilaista meemikuvastoa. Ja monet niistä itse asiassa käsittelikin aika monimutkaisia perhesuhteita. This is the red envelope. It says, when you're 40 but still single. See this guy. See this guy all the way in the back. Was 40 years old, still single. Lining up to get a red envelope. Yeah. Rahaa sisältäviä punaisia kirjekuoria jaetaan kiinalaisen uuden vuoden aikaa suvun nuorimmille, jotka ei ole vielä itsenäistyneet. Kuvan 40 sinkkumies on normien vastaisesti hieman häpeällisesti vielä samassa tilanteessa lasten kanssa. How's your Chinese New Eräs Year? toinenkin kuva käsitteli kiinalaista uutta vuotta. When do you get married? Where do you work? You gain weight. That's how you youngsters are. Okay, this is good. So I had a conversation with explain about this. I had a conversation with this American guy, and he's been here in Taiwan for a while. He said, because he had Taiwanese ex-girlfriends, and they brought him to Chinese New Year, this kind of New Year's Eve dinner, and he said he hated about it. And I was like, isn't it the same when you do as in Christmas Eve? And they say Right. usually during Christmas Eve, they don't interrogate you that much, because this is the culture thing. Yeah. But in Asia, they interrogate the shit out of you. Yeah. How much you get paid? Are you gonna buy a house? What have you buy a house? Are you married? Do you have a girlfriend? Just all kinds of bullshit, man. Is there a lot of pressure in Taiwanese culture for young adults to find a career or get a? Most definitely. I think it's everywhere though. Yeah. It's everywhere, Is it but social? Taiwan is still, it's pretty strong. I would say somewhere is stronger is Korea.
Willi selosti, että perhekeskeisyys ja vanhempien kuunteleminen ja arvostaminen on muinaisia, ammoisilta ajoilta juontavia ja erittäin keskeisiä Itä-Aasiassa vaikuttavia arvoja. Ja että jos kulttuuria haluaa ymmärtää, niin tämmöinen kollektiivisuuden tärkeys pitää mielessä. Tämä valtaisuudessa sitten vaikuttaa nuoriin kohdistuviin paineisiin. Seuraavaksi mä juttelin Suomessa opiskelleen Johnsonin ja hänen ystävänsä Elainein kanssa. Elaine on käynyt Suomessa ja hän on seurustellut suomalaisen kanssa. Johnson, jonka IG-nimi on Varissua The Candyman, puolestaan on opiskellut lukuvuoden Turussa. Minä rakastan Turkua ja Mintu ja Samia Kishati ja... Hän on sangen eriskummallinen mies. Tämä menee nyt täysin ohi aiheen, mutta kuunnelkaa mitä hänellä on sanottavana Lidlin mainoskappaleesta. Do you like this song? My favorite song. Why? It's just because I didn't experience Finnish summer, so I use this song to imagine Finnish summer. Yeah, I really want to go to Ruisrock, but I have to come back to Taiwan at that time. You imagine what the Finnish summer is like by watching the little advertisements. Yeah. Sounds really horrible. No, this is like my imagination. Tai kuunnelkaa, kuinka hän puhuu salmiakista, josta Elaine ei pitänyt. Some cough medicine. I can't even swallow it. I like it because it's salty and sourly and sweet and bitter at the same time. Wow. That's life. I have... What? Man, you are something. I have never heard anyone describe salmiakki in such a beautiful way. No, mutta joka tapauksessa me puhuttiin Taiwanissa elämisen paineista, eli jatkettiin samoilla tiimoilla, mitä Willin kanssa keskusteltiin. We have the social expectation and also expectation from our family. Right. So I think we don't really live for ourselves here. We live beyond or based on somebody else's expectation. But in Finland, you live for yourself. That's the most different. Yeah. I really agree with that. This is the only thing I would agree with you. Sure. Mä halusin kuulla, että millaisista asioista he pitävät Taiwanissa. The thing, because it's like our daily life. So suddenly, if want us to like come up with something advantageous. What kind of direction you want? Okay. Mä selvensin, että itse esimerkiksi mä nautin paljon siitä Taiwanin usein olohuonemaisesta tunnelmasta, jota mä kuvailin aiemmin. Elaine sai ajatuksesta kiinni. Hän muisteli vaihto-opiskelua Japanissa, jonka kulttuurin pidättäytyneisyydessä on hänen mielestä yhtymäkohtia suomalaiseen kulttuuriin. Siellä ollessaan hän ikävöi kotia. Wherever I go, they just treat you like a stranger. I think we are stranger to them. I'm stranger. But the point is, in Taiwan, even if we're stranger, we can still have a free chat or something. And this comes back to what you were saying before about making Finnish friends. Yeah. And that it's hard to get into the circles, to the Finnish circles. I joined the Turku City baseball team, and I'm the only... Actual baseball. Yeah, the real American baseball. Okay. And actually they are very close to me when we are practicing or we are hanging out in the sauna together. But sometimes you still feel the distance because sometimes they only speak Finnish. Yeah. So my best friend in the team is a 13-year-old boy because he speaks English. So we always chat together. Do you think it would be different though if I went to play baseball here? Yeah. And they would also be speaking Chinese, wouldn't they? It's just my personal thinking, but I think most of Taiwanese, when they meet foreigners, they will do their best to help them. Even though they speak in Chinese, I think the difference is because Finnish is more, they speak English well,
but but still, Yeah, they don't. They I think they are a bit afraid of trouble maybe. But so they stay away. I'm sorry. No, it's okay. Seuraavaksi mä kävin kirpputorilla Saran ja Tazin kanssa, jotka kumpikin on asunut Taiwanissa muutaman vuoden ajan. Sarah oli tehnyt vastaavan havainnon länsimaalaisen kulttuurin kovakuorisuudesta. Because I was in the Asian Studies department and like I knew a lot of Asian international students, and like everyone would always make jokes that they only hang out with, like, the Chinese students only hang out with the Chinese students, the Korean students only hang out with the Chinese students. But that happened because the other students were not welcoming. And it's not like people, I don't think people were out like hostile, but it's like no one cared. Like, okay, you came here, cool, whatever. I already have my own thing that I'm doing here. I have my friends that we share our culture. It's already very easy for us to be friends. We know what we're doing. Like, American students don't go out of their way to help international students adjust or feel like welcome. But yeah. Go on. But in my experience here, like, young Taiwanese people, young Taiwanese students, like, really do go out of their way to make sure international students feel welcome or like have support. Even if the school doesn't encourage them to do it, it's like, it's interesting to meet foreigners, and also like people want you to be okay and like be doing well. Taiwanin katukuvassa näkee normaaliolosuhteissakin paljon vähemmän eri värisiä ihmisiä kuin esimerkiksi Suomessa. Mua kiinnosti kuulla, kuinka hyvin Sarah ja Taz koki voivansa sulautua maahan. Just like based on the demographics of this country, seeing a white face or a black face, like people are never gonna look at you and think you're Taiwanese. Yeah. Right. You're always gonna be a foreigner, and I think that's like really can be really hard after a long time. I guess in terms of like what you want as well, like if you're yearning for that like feeling of community and like belonging, as opposed to just being happy to be here. Yeah, I still feel like a guest, but that's okay. Yeah. That's okay with me. Mua kiinnosti tietty ristiriita siinä, että toisaalta heidän mukaan taivanilainen kulttuuri on vastaanottavainen, mutta toisaalta tulija ei kuitenkaan koskaan tule olemaan taivanilainen. Is that a bit contradictory or conflicting? Only if you come from a xenophobic country, I think. What do you mean? Like, people will always see me as an outsider, I think, but that's not a bad thing. Yeah. Like that's not a negative thing. They're not seeing like outsider as bad. Whereas in many countries, like being seen as an outsider could come with the connotation that people also don't like you or think that you are not a benefit to the society. That's an interesting point. Lopulta mä puhuin Vikin kanssa. Viki on mun kaveri ja mun kiinan kielen opettaja. Se on taivanilainen ja asunut Suomessa jo lähes 5 vuotta ja on naimisissakin suomalaisen kanssa, joten hän tuntee kumpaakin kulttuuria. Tämä oli mun mielestä todella hyvä haastattelu, ja mä laitan tämän lähes leikkaamattomana taas piilotettuna linkkinä deskiin. Mä suosittelen kuuntelemaan, jos kulttuuri kiinnostaa. Mä summasin mun aiempia keskusteluita ja kysyin, mitä hän ajatteli niistä. Viki kertoi eräästä sattumuksesta, joka avasi hänen silmiään. I came back from Tallinn one time, and obviously I took a lot of beer with me on the little trolley, like everybody do. And then when I came down from the tram, and my trolley fell, and then like my beer just went like all over, like on the ground in front of the railway station. And I was trying to pick it up, and like nobody stopped to help me. It was a big shock because I just moved here like not long ago, and then that happened, and I was like, why? Their people are so cold and mean. But then later on I realized, no, it is their way to show the kindness, not to help me in front of everybody and on the street. I think for them it's like, she might feel really embarrassed if I help her. So the best way for her to feel better is that we just like pretend we didn't see it and then we go away. But in Taiwan, it's another way. Like, you know, people would definitely come and help you, and you know, like I've
being stopped many times, like, oh, your shoelace is open or your backpack is not closed. Mä en itse haluaisi ajatella Kalja esimerkkinä olevan suomalaista kulttuuria, koska mun mielestä siinä oli kyse vaan huonosta käytöksestä, mutta mä kyllä tajun pointin. Ja yleistäen taitaa kyllä pitää paikkaansa, että suomalaiset on pidättäytyväisiä ja henkilökohtaista tilansa arvostavia. Viki kertoi mun mielestä erittäin kiinnostavasti, että suomalaisessa kulttuurissa henkilökohtaisen tilan arvostamisessa ei ole kyse ainoastaan fyysisestä tilasta, vaan myös henkisen tilan arvostamisesta. Because I feel like I don't need to explain my life decisions. And in Taiwan, people really like to, like with the Chinese New Year or the Lunar New Year thing, people ask, when are you getting married? How much do you make? Do you have a house? Do you have a car? And, when are you having kids? And all these super personal questions. And in my opinion, asking these questions are not a problem because Finnish people or Western people have also asked me this question. But the biggest difference is how they react to your answer and if they actually respect your decision. So what my experience was like when Finnish people or let's say European people ask me like, hey, so you guys planning to have kids? And I'm like, well, no, not really, not yet. And then everybody's like, cool, yeah, understand. Yeah, you're still young. But then if it's Taiwanese, then they will start to kind of debate or argue with you. I think in Taiwan that people are expected to follow this formula of life, and if you don't follow it, if you're a little bit different, then you're questioned. So I think this is the biggest difference that I feel like my personal space or my personal decision is being respected here. And that is a common problem in Taiwanese family culture, that kids are never treated as an independent individual. To be honest, after I move away from Taiwan, I think I feel like I'm closer to my mom than when I was in Taiwan living together with her under one roof. This is fucking interesting. Super interesting. Well, okay, so that's like 1 point for Finland in your opinion. But how about then? Yeah. How about then things that you really appreciate about Taiwan? I think maybe at the same time when there is more kind of this, let's say, pressure from the society, but there is also like more maybe care. So in a way, I think it's like, two-sided. One-sided is that you feel like your personal space is being violated in a way, but then I think it's mostly come from, it's good meaning. So people don't mean bad, and then they do care about you. So I think maybe the community or peer support kind of feeling is stronger there in Taiwan. Hieman kuten Varissuote Candymanilla, myös Vikillä on kokemusta siitä, että suomalaiseen yhteisöön on haastavaa päästä. I mean, I'm here for like 5 years and I still don't really have like a group of Finnish friends. Even if you study here in Finnish school, I think at least most of the international students I know, they are not in the Finnish bubble. That's how we call it. Like, in the school, there is always this Finnish bubble that it's super hard to really get in, even if you are like around. And I think this is very common among foreigners in Finland. Yeah, this is actually a topic that I would like to cover I want to make an entire episode about this. Like Taiwanese people. Yeah, it's really interesting. That's my plan. I think I will talk to you more then. Viki kertoi samaa, mitä Sarah ja Taz puhuu siitä, että Taiwaniin sulautuminen tulisi olemaan mulle haastavaa, koska mä näytän erilaiselta. Mutta että sen ei tarvitsisi välttämättä olla este.
would you recommend settling down in Taiwan to me? Yes, why not? Well, maybe you can settle for some time. I don't know if you would already decide to settle there like for the rest of your life. I haven't decided that if I'm gonna settle in Finland for the rest of my life. We're still young, but yes, definitely. Why not? I think you will be quite happy there. You think so? Why? I think because, well, first of all, you like the place and you like the most of the stuff, and you are very open-minded. So I guess it's. I would also recommend somebody to settle in Finland. You know, it's. I think these are all very good places. Niin, en mä tiedä. Ehkä summa summarum se, että nyt mä tiedän vähän enemmän tästä kulttuurista. Ja en havainnut tuossa sellaista hyviä eikä huonoja, vaan kaikessa on puolensa ja ehkä riippuu vähän mitä arvottaa. Myös ehkä se, että en mä tiedä. Varmasti kaikkialle voi tehdä kodin. Ja näin. Toivottavasti viihdyitte videon parissa. Nähdään taas sit pari viikon päästä. Tai somessa, Instagramissa esimerkiksi ennen sitä. Yes, moi moi.